Siellä on YouTubessa aika paljonkin toivottu tätä Grandiosan pizzataskua testiin, jotenka minäpäs tässä keskiviikkoiltapäivänä sitten testailen tämän. Ja tää on meksikanaa, mausteista jauhelihaa, juustoa ja chilipaprikaa. Pari minuuttia mikrottelin. Ikun testailemaan. Oho, kuuma. Kuumaa huumaa. Näkyisikö sinne sisälle? No eipä oikein. No niin, hyvin näkyy. Otetaanpa sitä maa tuolta pakkauksesta vekeä. Täytteenä nauran jauhelihaa, juustoa ja chilipaprikaa, kyllä. Mitähän tällä oli hintaa? Olisiko ollut jotain reippaat 2 euroa? Eihän tää nyt mikään hirveän isokokoinen kylläkään ole. Et jos näitä ihan nälkäänsä alkaa ruveta vetelemään, niin no 5 kun söis, niin varmaan vähän alkaisi jo nälkäkin lähtemään. Mut kalliiksi kyllä tulis. No nyt sinne vähän näkyy. Tyhjee täänne ja pimmetä puolilla. No, on kai siellä jotain. Maku. Maku ei ole ollenkaan pöllömpi. Ihan hyvä makuinen. Mutta hintahan tällä kumminkin on. Olikohan, mitähän tää oli, 2 euroa jotain. En nyt muista. 2 ja 3 euron väliin. Tuota. No nyt alkaa vähän näkymään siellä täytteitäkin. Ja niinpä niin. Sieltähän ne alkaa kyleistä tulemaan pihalle. No, tämä nyt on sama sitten aukasta koko systeemi. Kas. Noin. Semmoiselle näyttää sisältäpäin. Puolikas Grandiosan meksikana pizzatasku. Mitähän mä nyt tälle antaisin oikein arvosanaksi? Siis ei tämä yhtään hulluman makuinen ole. Ihan hyvälle maistuu, mutta ei tämä kyllä hirveän iso kokoinen ole. Olisiko se 3/5? Joo, 3/5 sen vastaan. Entäpä sitten laitetaan vähän salsa sausea, hot and spicy. No, tule.
perkule. No niin. Ups. Sitä on. Pluirahti. Tempastaan tuosta vielä vähän sitten karliksausea myöskin. Nyt on semmoset miksaukset, että mutta rajaa. Ui. Onpas hyvä makuinen toi karliksause. Oisin tuolla vielä nyt niitä jalapenojakin, mutta minä nyt suurin piirtein jo tiedän, millekä jalmarit maistuvat. Jonkun verran kokemusta niiden syönnistä. Ei hirveästi, mutta jonkun verran. Tämä alkaa ruveta tursuamaan. No niin. Nyt alkaa ruveta olemaan vähän makua. Mutta kyllä minä sijoitan ennemmin pari euroa lisää ja käyn Kemeristä hakemassa pizzan. Näin se on. Tulipahan nyt testailtua. Juu. 3/5. Grandiosan pizzataskulle, Meksikana sellaiselle.